No niin, oikein mukavaa lauantaista myöhäisiltaa kaikille ja lähdetään purkamaan tästä sitten. Istahdan tähän näin purkamaan tämän asian tästä. Mulla oli tullut kaksi tällaista pahvilaatikkoa tänne. Lähdetään purkamaan, mitä pahvilaatikossa on. Eli pahvilaatikossa on maapähkinöitä tulipaketti. Pari pakettia maapähkinöitä tuli. Kiitos lahjoittaneelle. Mut sitten mun piti tarkistan tästäkin ...12.11.23 on mennyt vanhaksi, käyttöpäivä on mennyt tästä. Parasta ennen päivä on mennyt 21. Siitä näette 21.11.23, eli 12, kohta 2 kuukautta sitten on mennyt se. Sitten täällä on tämmönen kookosjuttu ja tää on luikautettu vanhaksi 10.10.2021, eli 21. Tää on mennyt vanhaksi, jos katselette siitä, niin 10.10.2022, 10.10.2023, eli 2 vuotta sitten vanhaksi, yli 2 vuotta vanhaksi. Tämä peltipurkissa oleva kookos, niin tää on yli kaksi vuotta mennyt ensin. 10.10.2021, 10.10.2022, 10.10.2023, niin kaksi vuotta, 10.10.11.12, yli kaksi vuotta ja kolme kuukautta mennyt vanhaksi, ajatelkaa. 2 vuotta ja 3 kuukautta mennyt vanhaksi. Voiko tätä edes syödä sitten, jos tää on 2 vuotta vanhaa, niin pärähtääkö maha kuralle, kun vanhoja syö. Sitten täällä on joku tämmönen keitto. Tämän päiväys on 11. kuukausi 2021, niin sitten lähdetään 11. kuukausi 2023, niin 2 vuotta. 2 vuotta tässäkin. Jos on 11. kuukausi 2021, siitä eteenpäin 11. kuukausi 2022 on eka vuosi. 11. kuukausi 2023 se on toinen vuosi. Mennyt vanhaksi 2 vuotta sitten. Sitten täällä on tämmönen kuin lihapyörykät ruskeassa kastikkeessa. 10.2023. Tää on vuosi sitten mennyt viime vuonna mennyt vanhaksi. 10.11.12. 2 kuukautta sitten mennyt vanhaksi tämä. Lihapullat ruskeassa kastikkeessa. Sitten täällä on chilipähkinöitä. 13. joulukuuta 2023. Vuosi sitten mennyt vanhaksi nämäkin. Sitten on tällaisia, mitä nämä on? Pellavan siemenet, monikäyttöinen pellavan siemenet. 15.3.2023 mennyt vanhaksi. 15.3., 15.4., 15.5., 15.6., 15.7., 15.8., 15.9., 15.9., 15.5., 15.6., 15.7., 8.
15.9, 15.10, 15.11, 15.12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 kuukautta sitten mennyt vanhaksi. Mä repikää siitä huumoria. Sitten täällä on sama juttu tässäkin. 5 kuukautta sitten mennyt vanhaksi tässäkin. Että nämä on 5 kuukautta, melkein puoli vuotta sitten mennyt vanhaksi. Sitten täällä on näitä oli chilipähkinöitä, joo. Sitten oli tämmönen. Neljäs yhdeksättä, kymmenes yhdeksättä, neljäs kymmenettä, neljäs yhdettätoista, neljäs kahdettätoista, 3 kuukautta sitten luikahtanut vanhaksi, kun mä lasken tuosta neljästä seuraavaan, tuohon kun lisää 10 tai 11, niin aina kuukausi lisätään siihen, niin monta kuukautta on mennyt vanhaksi. Sitten toinen paketti. Missä on kans tällaisia pellavan siemeniä, jotka on luikahtanut 12.5.2023 vanhaksi. Melkein puoli vuotta sitten mennyt vanhaksi. Sitten tässä on 17.9.2023. Joo, yli vuosi sitten mennyt vanhaksi näissäkin päiväykset vakuumissa. Tässä on tällaista fyyrtirokkaama hernekeitto. Päiväykset paukkuu vasta 9.3.2025. Niin ei ole mitään hätää vielä. Vuosi on vielä voimassa. Tässä on vielä monta vuotta voimassa. Siinä on voimassa vielä tuossa hernekeitossa. Täälläkin on pähkinöitä, pähkinäpussi. Kolmas pähkinäpussi. Ja mennyt yli vuosi sitten, melkein 2 vuotta sitten vanhaksi, eikö vuosi sitten vanhaksi. 3 pähkinäpussia. Sitten taas on näitä. Ja sitten on tällaisia pähkinöitä. Kiitos vaan lahjoittaneille. Näissäkin on paukkunut päiväykset jo 5.9. 5.10. 5.11. 5. joulukuuta. 5.1. 4 kuukautta sitten paukkunut päiväykset, jos tuosta 5.9. siitä seuraavaan 10.5.10. 5.11. 5. joulukuuta. 5. tammikuuta. On 4 kuukautta luikahtanut. Tästä on mennyt 4 kuukautta sitten päiväykset. Ja sitten tästäkin on paukkunut päiväykset jo runsaasti vuosi sitten. Ei vuosi, kun 12.6., 12.7., 12.8., 18.9., 12.10., 12.11., 12. joulukuuta ja 12. tammikuuta, niin 8 kuukautta sitten on mennyt vanhaksi. Että kiitos vaan nyt lahjoittaneille näistä vanhoista sapuskoista. En tiedä sitten, kuinka nämä kestää, voiko näitä kuinka luikauksella syödä sitten, pörähtääkö housuun. Sitten on vielä tämmönenkin. Tämmönen öljypähkinä. Tämän päiväys on 12.4., 12.5., 12.6., 12.7., 12.8., 12.9., 12.10., 12.11., 12. joulukuuta, 12. tammikuuta. 5, 6, 7, 8, 9 kuukautta sitten, yli puoli vuotta sitten, mennyt vanhaksi. Sanoin pahan vaan näin, että miksi mainitsen. Semmosta. Ainoa, mistä ei ole päiväykset paukkuneet, niin on tämä. Tästä ei ole paukkuneet päiväykset vielä herra hetkiin tästä näin. Mutta on sinne. Tässä on ihan yli vuosi päiväystä vielä jäljellä. Menee 2025. 9.3.2025 menee vanhaksi yli vuosi vielä päiväystä jäljellä tässä Fyrdin hernerokkauksessa on. Sellaiset. Ja sitten on vielä tämmönenkin. Mites tämän päiväykset on paukkuneet?
11 kuukausi, sitten tuosta 11 kuukausi 2022 on vuosi, 11 kuukausi 2023 on toinen vuosi, 11, joo, kyllä, eli tämä on päivätty 11 kuukausi 2021, siihen kun lisätään vuosi lisää, eli 11 kuukausi 22 on vuosi, sitten kun lisätään toinen vuosi 23, niin se tulee toinen vuosi. 2 vuotta sitten vanha on. Että sellaiset sapuskat tällä kertaa. Kiitos vaan lahjoittaneille. Tällä se oli jätetty oven taakse, kun mä huomasin, että oven takana on tällaisia juttuja oven takana. Että mitäs näihin sanotte? Mitäs näistä sanotte sitten, kun päiväykset paukkuu noista sapuskoista aika runsaasti? Meneekö maha kuralle, kun jäisutaan pöntöllä niin, että maha on kuralla ja kuinka paska lentää, kun näitä syö. Mutta ei siitä sen enempää, sanoinpahan vaan, että näin. Syötkö sinä 2 vuotta vanhoja sapuskoja? Pystytkö sinä syömään 2 vuotta vanhaa sapuskaa, yli 2 vuotta vanhaa sapuskaa, niin pystytkö vetämään naamariin ihan että mahassa ei pyörähdä, niin voitko vetää naamariin, pystytkö vetämään naamariin, niin että mahassa ei mylvähdä yhtään. Että näin. Mut kiitos nyt kuitenkin lahjoittaneille noissa sapuskoista. Ei ollut mitään kirjettä eikä mitään. Mä ihmettelin, että mitä hiton laatikoita oven takana on. Mustalla teipillä laitettu. Joo, semmoista. Sitten mä löysin tossa pari hyvää elokuvaa. Mä mietin, mitä vois katsoa. Täällä olisi tarjolla tämmönen kuin edesmenneen C. Connorsin Herrasmiesliiga olisi tarjolla. Sitten olisi tarjolla tämmönen Aasian versio tämmöisestä japanilaisesta elokuvasta, K-18. Sitten olisi tarjolla JVC, Van Dammen JVC olisi tarjolla täällä. Sitten olisi Van Dammelta tämmönen, kun olisi Van Dammen tarjolla, tämmönen Van Damme olisi tarjolla. Sitten olisi Van Dammelta tarjolla taas tämmönen, kun Täydellinen sotilaan paluu. Ja sitten kun tässä on Van Damme-boksi on tässä. Tässä olisi Van Damme-boksi ja täällä olisi toi sotilaat on tossa. Sitten täällä olisi tommonen täydellinen, tässä olisi toisenlainen Van Damme. Sitten täällä on tässä on yksi toinen Darharketti, Sold Hat. Sitten on toi Uniter Soldart. Tässä olisi 3 Van Dammea. Sitten olisi vielä tämmöinen vanha retroelokuva vuodelta 88 valmistettu elokuva. Tappajatomaatit, oletko kuullut? Tappajatomaatit. Näin se menee. Pitäisikö katsoa Tappajatomaatit? Vai pitäisikö katsoa sitten tuota Ben Stillerin tähdittämä Painajainen perheessä, 1 ja 2. Meet the parents, Painajainen perheessä, 1 ja 2 löytyy täältä. Täällä sanoo, että perhe on painajainen. 1 ja 2 löytyy täältä, hauskaa toimintaa löytyisi täältä. Robert De Niro ja Ben Stilleri tähdittää hauskassa komediassa. Perhe on painajainen. Tällaista elokuvatarjontaa olisi tällä kertaa. Tästä valitaan joku elokuva sitten tuohon katseluun. Mutta tämmöistä iltaa, tällaista iltaa tähän lauantaiyöhön sitten, että ei muuta kuin tsemppiä kaikille ja kiitos nyt lahjoittaneelle sapuskoista. Ei muuta kuin riemukasta lauantaiyötä kaikille ja näihin kuviin ja tunnelmiin. Jos sä näkee, niin